Sallan Jukolan suunnittelutyöt alkoivat jo 4 vuotta sitten. Eräänä ensimmäisenä tehtävänä oli neuvotella alueen maanomistajien kanssa. Kilpailukeskus ja majoittumisalueen omistaa Puolustusvoimat, mutta yksityisiä maanomistajia on suunnistusalueella yli 60. Kun heidän kaikkien kanssa oli tehty sopimus, voitiin vasta aloittaa karttatyöt. Jos kilpailijoita on paljon, niin paljon tarvitaan myös talkooväkeä. Voidaan sanoa, että sitä on noin 950 ihmistä erilaisissa toimitsijatehtävissä meillä mukana. No me on aloitettu 85 keväällä ja siitä lähtien on aika uskollisesti tehty töitä tämän paperi eteen. Ensin maastotyöt ja sitten nämä koepainos puhtaaspiirrokset ja sen jälkeen uudelleen maaston tarkistus ja nyt viime talvena lopullinen kartan puhtauspiirtäminen. Minkälainen tämä Jukolan maasto 1987 on? No tietysti tämä on poikkeava maasto siihen, mihinkä suunnistajat yleensä on tottunut, koska näitä monttumaastoja on suhteellisen vähän Suomessa. Eli täällä on mäet väärinpäin? Täällä on mäet väärinpäin. Tasasta, mutta on paljon reikiä. Onko tämä vaativa maasto? Kyllä tämä on vaativa maasto kaikille suunnistajille. Tietysti hyvä kuntoisille se on vähän helpompaa, mutta huonommin kuntoisille niin siinä ehkä se kerroin lisääntyy vielä. Venlojen kilpailu on koko historiansa ajan ollut melkoista ulkomaalaismenestystä. Voiton on ottanut joukkue Norjasta kerran ja ruotsalaisyhdistelmä peräti 5. 6 vuoteen ei ole tullut ensimmäistä palkintoa Suomeen. Nyt johtaa ensimmäisen osuuden jälkeen Parkas IF yhdessä Kensun kanssa. Paras vierailija, Ruotsin Alfta Ösa, on 14 sekuntia kärjestä. Pyrinnön Katri Lilja suunnistaa hyvin ja jää kärjelle vain 2 minuuttia 40 sekuntia veikkaamansa 5 minuutin sijasta. Joudutko paljon hakemaan rasteita? En oikeastaan. Mä tein vähän eri reitinvalintoja muutamalla, kun silloin alussa oli niin hirveästi sitä väkeä, niin mä en jaksanut siellä mennä siellä samassa. Ja sitten yhdellä välillä mä menin tietä, muut meni suoraan, mutta en usko, että hävisin. Mun mielestä mä tulin samoihin letkuihin suunnilleen takaisin. Toisen osuuden puolivälissä on kärkitila vaihtunut. Ensimmäisenä leimaa rastilla 60 ruotsalaisen Alfta Ösan Marita Östberg ja sitten norjalaisen NTH:n Malin Westlund. 10 sijoja ovat joukkueitaan nostaneet Vakkarastin Hanna Heliin Luotonen ja Helsingin NMKY:n Ulla Mänttäri, jotka vaihtoon mennessä kirivät 3. ja 4. Tampereen Pyrinnön Hilkka Hakomäki ei tahtonut löytää osuutensa 3. rastia millään ja jää kärjestä 7 minuuttia.
Numeroon 941 suunta ja numero 831158. Tällä näin Marita Esperillä oli 3,5 minuutin johto. Tällä toisella radiorastilla. Mä lähdin sillä mielellä, että maltti on säilytettävä ja se onnistuu kyllä. Ja sanotaan, että juoksu kulki todella hyvin, että siellä oli aika puhdas maasto juosta välillä. Pystyy oikein rutistamaan. Miten sinä uskot, että teidän joukkueella menee nyt jatkossa? No ainakin meillä on hyvät juoksijat lopussa. Joo. Olen kuullut ihan hyvin tähän asti, mutta nyt en kuule. Mä en tiedä mihin sä nyt kadotit. Tähän asti mä oon kuullut ihan hyvin. Viimeisessä vaihdossa ovat suomalaiset ottaneet kaksoisjohdon. Kärjessä kiitää Helsingin Namikan Anna-Mari Vierikko. Vakkarastin Reeta-Mari Kolkkala jää hänestä yli minuutin. Mä ajattelin, että sä jotenkin, mä ihmettelin, että mihin sä jäit. Mä olin ihan varma, että sä vedät toisista vielä toisesta. Sit toisen reunaan. Ai jaa, no ilman koska. Johanna! 57 on Seple. Marianne Aalto. Kolmantena lähtee ankkuriosuudelle vain muutaman sekunnin Vakkarastista Ruotsin Hedströmmen. Tampereen Pyrinön Pirita Vaalavirta on juossut hyvin. 26. tilalta tapahtuu nousu 20 parhaan joukkoon. Kaksi joukkuetta on vaihtanut ja tässä tulee 10 lisää. Ykkönen oli johdossa välillä. Ja tänne putosi 42 joukkuetta. Heti kun vähän koukkas, niin kauhean laiva meni ohi. Että ei siellä niinku parhaan kyllä virheitä olisi ollut tehdä yhtään. Tuohan tuli liikaa. Yleisöltä näkymättömissä käy ankara taistelu, jota hajonnat sekoittavat. Aivan tositilanne selviää vasta maalissa. Rastilla 60 on kärkikolmikko Tiina Äijälä, Helsingin Namika, Kerstin Haglund, OK Hedströmmen ja Eija Koskivaara Vakkarasti. Kilpailun kärkitilaa pitänyt Alfta Ösa hukkaa jo voittomahdollisuutensa.
Viimeiselle rastille odottaa yleisö luonnollisesti suomalaistyttöä ensimmäisenä, toisin kuitenkin käy. Ruotsalaisten voitto tulee lähes 2 minuutin erolla Vakkarastiin, joka jättää Helsingin Namikaa 46 sekuntia. Oman kovan taistelunsa käy Tampereen Pyrinnön hienosti juossut ankkuri Annika Heino. Hän nostaa aivan viime metreillä joukkueensa norjalaisen Tyrvingen ohi. Näin kolmanneksi paras suomalaisjoukkue on 7. Annika Heino mielestäni ja Tampereen Perintö hieman edellä. En mä siis näet oikeastaan ihan mä niin huono. Ihan hyvin. Sehän meni ihan hyvin. No joo, mä vähän pummasin. Kato se, tossa oli välikarasti, se oli jossain ihan tossa kivikko-rinteessä tossa ja sit käännettiin jo tästä takaisin ja tultiin täältä näin. Joo. Niin jos näyttää vielä lyhyemmältä tässä kuin oliko se täällä siis sun 3, missä pummasit? Joo, kato, mulla oli 1, oli notko. Se oli sellaisessa hetkinen. Se oli vähän sama kuin muu. Joo, mulla oli kans siinä. Joo. Sitten meillä meni 2, kato aika pitkästi tänne, tästä näin. Se oli tää kuoppa. Joo. Ihan hirvetä loikkaria tossa joo, toi. älytöntä. Mut sitten mä en osaa kyllä ihan varmasti sanoa, se oli todennäköisesti tämä. Joo. Se mun no kato, Tiiran Kirsi oli täällä aukolla. Se oli ihan hädissään, että sano missä ollaan. Ja se lähti. Parhaat Venla-joukkueet saapuvat maaliin noin 3 tunnissa. Tunti tämän jälkeen lähetetään yhteislähdöllä taipaleelle ne, joiden ankkurit eivät vielä ole päässeet matkaan. Osan kilpailijoista vielä jatkaessa rastilta rastille tutustuvat muut Jukolan kylän tai kaupungin, miten vain, palveluihin. Edessä on vielä suunnistushäpeningin 2. vuorokausi. Ehdottomasti viimevuotisena yösuunnistajana, mitä se teki viime vuonna, niin sen... Ja millä mahalla? Niin. Niin. Ei edes sillä mahalla lähtenytkään. Kävisikö tyttöille sitten silleen, että kun me nyt aloitetaan tämä alkuyö, niin jos meitä tuntuu rupeaa väsyttämään, niin me sitten herätellään, kun olette vähän aikaa nukkunut, niin aamuyöksi huoltohomma. Se on se eka osuus. Semmoinen, että se pitää käydä kaikkien katsomassa.